到了。Thank you.
Thank you.
over there, but I can get thrown out of that. Uskalla mennä. Sure.
Vegetable, rice, everything. Because it's a dish that you want to do in the war.
päätetä, mutta tää...
foto gemaakt, maar die was er. Ja, ja. So why can't we? Joutuuko sitä saadakseen filtreneekö kuin normaalin lähtee? Perdón.
Oon kävellyt jo. En mä jo. En halua. Mikä? No, kallis. Siellä on ruokapuoli. Mistä tätä pääs pois? Tuo. Thank you.
Niin. Если ты получил 8, это снижается к 7. Да, но, например, если...
Mikä? Thank you.
Mennään autolla. En halua. Mitä hän tulkee? Huolta. Mihin sä haluat vielä mennä?
Yeah.